Okay.
Niin, että nämä oli samalla tavalla, että nämä oli hirveän isot nämä tota, että nämäkin on niin kuin hirveä moka oli aikaisemmin. Ja tässä on kato ollut täytepanikkaa myös tässä nyt naulan jälkeen, että tässä oli joku lauta ja tuossa oli lauta. Ja mutta sitten kun nämä laitettiin, katkaistiin, niin laudat lensi pois ja mä säästin niitä vähän aikaa, mutta mä ajattelin, että en mä niin kuin laita niitä takaisin. Et sen takia tämä ympäristö on tästä paljon harmaampi kuin tästä kohdasta, kun tämä on ollut peitossa. Et tässäkin on kraateri täällä selässä. Tämä on, tää niinku, tää on se lapsi. Tämä ei ole tuon lapsi, mutta tämä niinku kuvaa lasta. Tämä on tuon pienoismalli. Mutta saa nähdä, meneekö tämä niinku, tää on niin pieni kuitenkin, voi olla, että tämä tulee halkeamaan kokonaan. Niin, ehkä se jossain vaiheessa saapuisi halkeamaan. Mitähän me sitten teemme? Tässä on sitä samaa jo. Niin kukko, mulle tämä on kukko, mutta tämä voi olla sulle joku ihan muu. Tää on musta tosi rumaa. Tää on kaikkein niinku ehkä rumiin näistä. Musta on tosi makea. Tää on tervaleppää tämä kukka. Se meni jo kerran rikki. Se tipsi. Silloin kun mä otin Ilkka Halsun kanssa niitä valokuvia sille pellolle, niin se tuuli sen verran, että tää tipahti. Ja tuota, sit se meni, sit mä oon naulannut sen kiinni. Okay. Se sopii kyllä tähän. Tämä on kauraleipä, mutta mä en tiedä, siinä luultavasti on jotain myös leipää. Tulee hyvä kaita. Hyvä kaita. Hyvä kaita. Tapani kokkoa veistämään mulle iso uko, johon tulisi kaiuttimia. Ja Tapani sanoi, että veistä itse. Ja tota, että voit tulla hänen luokseen, että hänellä on tilaa paljon ja välineet ja näin. Ja hän voi mua myös sitten neuvoa. Sitten mä menin sinne elokuussa 2014. Tää puu, josta te näette tyven tässä, oli 100-vuotias kuusi, oli kaadettu just voimalinja alta. Ja sit se oli pätkitty tuommoiseksi 3-metrisiksi tukeiksi. Ja sitten sanoi, että ota toi. Ja näytti mulle, että okei, kun siitä tulee ihmisfiguuri, että sitä pitää vähän kaventaa. Et näytti, että miten se tehdään, että moottorisahalla ensin vetää tuollaisia viiltoja siihen ja sitten hakkaa tuota, semmoisella kourumaisella vehkeellä, niin siitä ne lamellit pois. Ja sitten kun mä olin tehnyt sen, naapuriukko tuli traktorilla ja me nostettiin se pystyyn. Sitten me rakennettiin siihen tellinkin ympärille ja katos päälle. Ja sitten mä veistin sitä 1,5 vuotta. Mä aina silloin tällöin kävin siellä. Olin päivän tai pari tai 3 päivää. Ja sen takia tässä on kaiken maailman väriä, kun se on ollut ulkona. Ja matkan varrella kypsy sitten ajatusta, mitä tästä tulee. Ensinnäkin siihen ei tullut niin monta kaiutinta, kun mä olin ajatellut alun perin. Sitä puuttuu, että mä olin ajatellut, että mahassa olisi myös kaiutin, korvissa ja noissa kämmenselissä. Ja et koska se ei ole mikään kaiutin teline oikeasti, vaan se on tommonen puukko, jossa on pari kaiutin. Ja mitäs vielä sanoisin siitä? Sitten yhdessä vaiheessa, niin, noin vuosi sitten, mä menin taas veistämään sinne ja sit mulla oli niinku jo kypsynyt, että mä haluan ehkä tehdä esityksen, että siitä tulee esityksen osa. Ja tässä on nyt tää, niinku, tää esitys käynnissä, mutta oikeastihan mä en esiinny täällä, että mä vaan oon täällä. Nyt keitän keittoa ja kahvia ja juttelen tuosta duunista. Että se on se esitys. Mutta että tämmönen 3-metrinen tyyppi, joka painaa noin 200 kiloa, se on hankala liikutella, että se on kuorma-auto ja hiiappi pitää olla. Ja se ei olisi mahtunut tähän talon kanssa sisään. Niin sit me katkaistiin, tai Tapani katkaisi, koska mä en uskaltanut. Semmoisella isolla saalla vum, vum, tuosta ja tuosta.
Ja sitten me laitettiin tämmöiset vanerilevyt, kiinnitettiin siihen ruuveilla ja sitten aina kultataan tossa. Et siinä voi ajatella, että sillä on lävistyksiä aika paljon, se on tosi muodikas. Ja sitten me tehtiin kuljetuslaatikot, että tossa on, toi on keskivartalon laatikko ja toi on päälaatikko. Jalkojen laatikko on kellarissa, koska se ei mahtunut hissi. Ja tää on ensimmäistä kertaa, kun tää ukko on nyt esillä. Se tuli maaliskuussa valmiiksi. Taito Hoffre rakensi mulle tuo äänisysteemi siihen. Siellä on takana kaksi autosoitinta, joissa muistikortilta tulee tää soundi. Niitä voi soitella erikseen. Nyt soi pelkästään kolme. Nämä on mun polvet. Mä muutin 10 vuotta sitten kerrostaloon. Sitä en ole asunut pientalossa vaan aikuisikäni. Ja sit mä havaitsin, että mun polvet pitää ihan hirveitä möykkää. Ne nyt ei ole, tässä niitä on vähän useampi kerros päällekkäin, mutta ne raksuu ja naksuu terävästi. Mä tietysti ensin säikäidin sitä ihan hirveän paljon, mutta sit mä äänitin ne. Ja mä oon myöhemmin kuullut, että ei siitä ole mitään haittaa. Se on vaan melusaastetta. Sitten no tää on selkeä, niin Christopher kuulee tässä, että se sanoo sit down, sit down, sit down. Oikeasti sanoo sit down, sit down, sit down. Ja eilen yksi ihminen sanoi, että se tuli tänne ja kysyi, että onko tää sun lepopulssi? Enpä ollut ajatellut sitä ennen. No se on noin 60. Ja sitten mietin, että on se varmaan aika lähellä mun lepopulssi. Mutta se on tullut ihan vahingossa. Mä oon tehnyt tämän, mä oon äänittänyt ton soundin ja se on tolla tiheydellä. Ehkä se voi olla mun, ehkä jos me kaikki ruvetaan tekemään kukin vuorollamme sykdän, ehkä se asettuisi automaattisesti lepopulssiksi. Asettu. En tiedä. Sitten täällä takana ei ole ihmisten ääniä. Nämä on tietokoneen ääntä. Mutta se sanoo siis takapuolen synonyymejä eri kielillä. Et se on ehkä tämän teoksen sit se hauska osuus. On täällä takapuolella. Hylvitsi. En tiedä, 10, 12. Aika monta. Se sanoo myös Peppo. Entäs nämä pienet veistokset tässä? Pienet veistokset? No pieniä veistoksia edelsi se, että mä tein siihen tällaiset lonkkahyllyt. Ja lonkkahyllyt syntyi sen takia, koska jotenkin toi lonkka oli kummallisen näköinen. Et mä olin sitten siinä ja sit mä mietin, että okei, mun lonkka on tossa, että milläs korkealla. Se on vähän niinku väärin. Ja sitten Tapanin duuneissa on tällaisia hyllyjä paljon. Ja sitten sanoi, että niin, vois tehdä sellaiset hyllyköt. Ja sit mä tietysti heti ostin se idea ja tehtiin 4 hyllykköä. Ja sitten, että niihin voisi laittaa jotakin niin hyllyköille. Ja sitten mä tein, okei, pieniä veistoksia. Että sitten mä tein tämmöisen ensimmäisenä tämmöinen pikkunen ukko. Ja sitten mä tein tokana, tein ton luurangon. Nämä on myös moottorisahalla tehtyä yhdestä palasta. Et siinä vaiheessa mä osasin käyttää sitä sahaa jo jonkun verran. Ja sitten kukka. Ja sitten on tommonen, mun mielestä se on kukko. Sen piti tulla semmoinen pikkunen lintu, esimerkiksi niin kuin varpunen tai tiainen, semmoinen pullee pieni lintu. Mutta siitä ei tullut yhtään mitään, sitä tuli ihan hirveä. Ja mä heitin sen menemään ja menin kotiin. Ja sitten tulin parin viikon päästä uudelleen veistämään ja sitten mulla oli tullut, että okei, että mä teen kukon.
Ja sitten sitä ukosta tuli tommonen, se tuli aika pelottava hahmo, mutta siitä tuli kuitenkin ukko. Ja sitten mä olin tehnyt tuota tukkamateriaalia. Se on hopeapajua, se on semmoista hopeapajulastua, mitä oli ennen kuin oli styroksia, niin pakkauksissa täyteaineena. Ja sitten mä ajattelin, että okei, sitä jäi yli, niin sitten mä laitoin sitä tuohon kukkoonkin. Se on ihan viimeisiä asioita, mitä mä oon tehnyt tähän. Että on niinku, se kuvaa ehkä tätä niinku veistyssysteemiä, mikä tässä on ollut. Että matkan varrella ei mulla ollut tämmöistä suunnitelmaa valmiina, että mä oon vaan tehnyt sitä. Ja sitten mitä on, sit on tehnyt ratkaisuja koko ajan sitä tehdessä. Että nämä pikkuhahmot tietenkin näistä sitten tuli, että okei, että niin kauan kuin lapsia, lintuja ja kukkasia on toivoa. Franciscus Assisilainen sanoi, niin, tai kirjoitti. Ja luurankoon tietenkin muistuttaa elämän jostakin rajallisuudesta ehkä. Se ottaa niin kuin leikkaa sitä hybristä, mikä tuollainen iso kaveri, niin automaattisesti oma. Tästä tulee mieleen nämä Keski-Euroopassa 1500-luvulla, 1400-luvulla kirkoissa oli näitä puuveistosinstallaatioita, joissa oli kaikki apostolit ja niin, sellaiset... oli myöskin suurempia hahmoja. Niin. Ne johtavat hahmot ja sitten niitä pienempiä hahmoja. Vahvasti assosioituu sellaiseen. Niitä voi tehdä ja näitäkin voi tehdä. Kuvittelin, että niin sitten se ei ollut pelissä näitä, mutta se on tietenkin sillä tavalla valheellinen kuvitelma, koska eihän tätä tuu enää, tai mä en näe tätä tällä hetkellä ulkotiloissa. Sitten se on sisäelu-eläjä tällä hetkellä. Mutta se ilman muuta oli tosi semmoinen. Thank you.